Moi! Täällä on nyt vähän kauhea melu, mutta kun tuolla on kaivureita ja mä oon tullut Pesiksestä, niin mä oon se Heimo, niin mä tulin tuolta mun pesäpallostani semmoista pikkupolkua pitkin. Ja mä ajattelin tehdä nopeasti tämmösen pikku videon, että vaikka tää onkin kauhean melu, niin kai tästä tulee silti hyvä video. Mä en kyllä keksinyt tällä videolla vielä mitään teemaa niinku, mutta kai mä keksin. No mä yleensä tykkään katsoa luonnosta. Kattokaa. Ihana. Mä tykkään luonnosta. Niin mä päätin jonkun luontoaiheisen. Tuolla on ihana lintukin. Joku laulaa, en tiedä missä. Mut tuolla on joku linnunpoikanen kai jossain. En tiedä missä. Tuo kanavalla on myös harmi vaan noi sähkötolpat. Ne ei oo kauhean sähköjohto, jos lintu sillä istuttaa. Niin ei varmaan käy kauhean hyvin. Voi saada sähköiskun pahan. Mutta siis mä tulin tutkimaan kaikki lehtiä. Mä en oikein edes ole varma mikä lehti edes tämä on. Tai vaikka tässä on tämmöiset lehtiä. Mä en oikein tiedä nyt lehdistä. Mutta niin jostain syystä tätäkin kasvia tässä tutkailin. Mä löysin tämmösen, no just. En osas näyttää tätä kameralle. Tämmösen jonkun täällä on erikoisia lehtiä, jos katsotte. Ihan erikoisia lehtiä. Mulla ei ole hajuakaan mitä lehtiä ne on. Ja täällä on nyt joku tämmönen Isilapeta. Kun siis täällä on näitäkin. Mä en tiedä mitä nää on. Näettekö te? Näettekö te? Nää. Mä en tiedä mitä ne on. Ne on ihan jotain ihmekasveja. Siksi tein tämän. Täällä on hienoja kukkasia. Kato, kukkasia. Sitten täällä on ihan vaan puita, muita kukkia ja sen sellaista. Täällä on jostain syystä raparperilta näyttäviä kasveja. En tiedä, ovatko ne raparperejä, mutta en kyllä uskoisi, että ne olisivat raparperejä, koska meillä on raparperejä ja se juuri näyttää enemmän punaisilta. Toi on enemmän sinne niinku musta ja ruskea. Semmonen. Sitten täällä on vähän näitä polkukylttejä. Mä voin näyttää. Tämmönen polkureitti ja sitten täällä on ihan kiviä, polkuja. Tässä on yksi iso kivi. Mun valitettavasti ehkä täytyy lopettaa tää video ihan parin minuutin päästä, koska jos tää on tämmönen tämmönen luontotyyppinen, niin en mä sitten ehkä nyt ihan autoa halua kuvata, sillä me tullaan kohta parkkipaikalle ja lähdetään. Mutta tämä paikka on tämä. Mä en oo oikein varma. Otas mä kysyn. Mä en oo varma mikä paikka tää on. Mut mä kysyn just isiltä. Siellä on se Tampereen pesäpallostadion. Isi, mikä paikka tää on? Kaupin urheilupuisto. Tää on toi Kaupin urheilupuisto. Niin mä oon täällä Pesiksessä. Täällä missä on se Tampereen pesäpallostadion. Tai se Tampereen pallostadion, mikä stadioni se olikaan. Niin siinä vieressä on semmonen hiekkakenttä ja siitä vieressä on ihan vaan hiekkanurmi. Ja siinä me sitten pelaillaan. Mä laitan kyllä. Siis nyt me tultiin autoon. No niin, ja sitten niin täällä Kaupin pallostadionilla mikä paikka
paikassa se nyt olikaan. Niin täällä. Autsista mua. Älkää ihmetelkö, mulla on patti. Täällä. Mua purru joku jo tökkää. Joka on jo väitetty. Mutta tää video taisi olla tässä, koska me tultiin autoon. Joten moikka ja nähdään ensi videon parissa. Moikkelis moi!